hälytyksen, kun Sami saa. Silloin töihin kiruttaa. Apua, jos tarvitaan. Niin hän saapuu auttamaan. Nyt viedään takaa. Väistäkää, hän päivän pelastaa. Palomies Sami on verraton. Hän meidän sankari on. Saapuu aina auttamaan. Oltiin sinne missä vaan. Palomies Sami ryhminen. Ei jätä ketään pinteeseen. Nyt tietä antakaa. Väistäkää. Hän päivän pelastaa.